Ei muuta kuin kaappi kiinni ja hyvää yötä kalat. Ja uuden kaapin koeponnistus. Eli nyt ruvetaan suolaamaan kaloja. Vaikka nämä ritilät on uudet, silti putsaan tällä, kun ne on nyt eka kertaa käytössä. Ne on suoraan kaupasta haettuja. Eli tonne vaan suihkausta tätä LVn desinfiointiainetta. Ja annetaan hetki vaikuttaa. Ja sitten vaan pyyhitään. Ja täällä meillä on kalat. Nää löytyyhän täällä jäitä kuule pussissa ja ne on itse alla. Kylmäketju säilyy. Tuoretta kirjolohifilettä. Ja tää on mun tyyli tehdä tää suolaus. Eli karkeata merisuolaa tuohon reippaasti päälle ja noin vuorokaus pidetään suolassa. Nyt kun on vähän pienempää tää file, niin nämä on semmoset varmaan 12-16 tuntia nyt tällä kertaa. Huomenna päästään sitten huuhtamaan kalat. Tehdään tuohon pikkuinen reikä noihin pyrstöihin. Siihen hirttoslenkki semmonen ja mistä kalat sitten roikkuu tuolla savustuksen aikana tuolla kaapissa. Ja muistakaa, että niin monta tekijää kun on, niin monta eri tyyliäkin on. Tää ei ole mikään ainut ja oikea, mutta mä oon tän todennut hyväksi, tän suolaustavan. Ja niin on moni muukin, ketä mun kala on maistanut. Että nyt ne kommentit, kun tuohon alas tulee, että liikaa suolaa tai liian vähän suolaa, liian pitkä aika, liian lyhyt aika, niin ne on jokaisen henkilökohtaisen juttu, miten sen kalan tekee. Ne on kaikki oikeita ja ne on teidän tyylejä tehdä sitten. Pistäkää vaikka pikkukiviä siihen, se ei mua kiinnosta, mitä teillä niissä on. Mä kerron vaan näitä vinkkejä, miten mä teen näitä. Niitä ei tarvitse noudattaa, mutta saa noudattaa. Nyt kohti huomista. Sitten päästään jatkamaan näiden kanssa. Ei muuta kuin kaappi kiinni ja hyvää yötä kalat.